Moikka! Ja siis mä en ole vähän aikaa vielä tehnyt mitään videoita tai tälleen, koska mulla ei oo ollut niinku aikaa. Ja sitten, no niin. Mut nyt mä ajattelin tehdä tuon room tourin, koska mä olin siis niinku just siivonnut mun huoneen. Ja sit mä olin vaan miettinyt, että ei kukaan kuitenkaan näe sitä. Ja sit mä oon kahdestaan siitä, koska mä olin oikeastaan tosi paljon vaivaa, kun mä olin sitä siivosin mun huonetta. Ja sit mä aloin miettiä, että mä voisin tehdä room tourin, koska niinku sitten niin, että se jostain yllättyy, että mä olin niinku siivonnut mun huoneen. Niin, mutta joo, siis mä sitten tässä mun huonetta tällään. Joo, siis täältä näyttää tää huone, kun tästä tulee tänne sisään. Ja voisin laittaa tälle sitten vaikka näistä mun kaapeista, eli siis niinku toisin sanoen jostain kaatopaikasta, mutta mä säästän toi niinku säilön kaiken tänne mun kaappeihin ja näin. Ja tässä mä pidän kaikkia koulukirjoja ja sitten niinku yleensä kaikkea muutakin, mutta nyt se on näköjään aika semmoinen tyhjä. Sitten tässä on mun sänky, jossa on oikeastaan varmaan ihanin paikka, että niinku mä vietän varmaan puolet elämästäni tuolla. Ja siis niinku mä teen kaikki läksyt siellä ja sitten mä oon kyllä koulupöytäkin erikseen. Sitten tässä on niinku varmaan ihanin ratkaisu. Joo, todella hieno. Siis mulla vaan piti laittaa noi tikkaaset, noin seinätarrat niinku ennäkkiästä. Mä tein tämmösen päätöksen, että mä laitan ne tohon. Sitten tässä on mun ikkuna, tosi hienosti koristettu noin valoilla. Ja tää on nyt tosi spesiaali juttu, nimittäin mulla on melkein aina verhot kiinni. Ja tässä on tää mun niinku yöpöytä, missä on kaikkea kivaa. Sitten tässä on tää mun koulupöytä ja sitten joo, tässä on nää vejastahinä peittämässä noita kaikkia kamoja tuolla takana ja noin. Mut joo, eipä tässä enää muuta, että tässä nyt taisi olla tää. Moi moi!